Joo, arveli, että tässä voisi tuota pienen storytimen piettää, että miksi on tämmönen 6-pookki 91, niin hyvin pitkälti tämmöiset kelit. Ja 30 vuotta sitten jossakin Koivistosepon kellarissa näitä on ihailtu pikkupoikana, että tämmöisen sitten joskus. No siinä muutama vuosikymmen meni, mutta me löysin sitten tämmösen raadon. Mulla oli 92, mutta se ei ollut se just se, mitä sitä himoiltiin. Niin löysin tämmösen 91 romuun ja purin tämän lihoiksi. Ja sitten tää on oikeasti pätkä, niin tää on ranuoitu SKS-ksi. Me koko elämäni on luullut, että tämmösiä on tehty. Mutta perkele selvisi, että ei näitä olekaan tehty. Siksi mä en ole ikinä tämmöstä varmaan löytänytkin. Jaha, ääninäyte. Niin, tuo moottorihan ei ole 6-pookki, vaan se on muistaakseni 670-köhän tuo oli. Tässä on, olisiko vajaa 10 vuotta sitten, kun tein tuon konne. Siinä on tuota ylikokkoon rakennettu ja kanne tehty ja nuo sylinterit on portattu. Ja semmonen härveli ja suuttimet tietenkin yritetty ja imupoksihan näistä tyhjennettää. Se on perinteinen virityskonsti kans. Niin triplaputkilla tää vislaisi paremmin, mutta en ole jaksanut välittää, pyöriköt noin. Se menee vähän turhan kovilla kierroksilla, mutta kulkee hyvin. Perinteisesti mittarityrmä. Tämä on toi ihan hauska vehe, mutta on semmonen aika ohut tuosta alhaalta, kun sehän mäntää ohjattu eikä pakoako säätimiä. Niin pitää olla tosi kova kierrokset, että se liikkuu. Mutta mukava peli. How long can I sit in this? You
tuolla on meillä nuo mopot. Täällä on Mikolla tämmönen. Sehän on 95. No niin, Kimollahan ei ole vielä sinne loppuun. Onhan mulla. Oh, mulla on 94. Häh? Mm-hmm. Aina, no sitten. Mikä tämä? Storm. Aggressive. Aggressive Storm. Olisiko makea? Ei. Tää Indio. Kaikki on vähän maukassa. Mä viimeinen jäse saapuu sieltä tähän raatiin. Mikko antaa vielä viimeiset ohoja, ettei aja kaasu pohjois. Mikä raivovallassa tulee, niin tähän tulee johonkin 12 minuuttia siitä. Silloin pitää päästä niinku oikeesti lujaa. Nyt on jo kovaa puheet. Ollaan päästy 10 kilometriä. Vielä on kaikki yhdessä nipus. Mutta eipä siinä. Matkanjohtaja nykäisee viholliskatin tulille ja taas mentiin. Miettii. Etenkin miehet. Muutama muukin hullu eksy tänne. On makea. Tuo viimeinen peli on sitten sitä varten, että sillä me säästetään tässä hiilijalanjäljessä. SKS. Montain kat. Vetästäkö sen parikolle? Parikolle. Joo, niin. Ensimmäinen kuolouhri meillä on tässä. Yllättäen 5-8-3 ja keskelle jäät. Jaha! Niin.
niin keskeyttäjälle on sitten evään tuolla. Mikolla on hirveä selitys tuolla. Niin. Joo. Tämä hävitty kiihari, niin mulla on lohutuspalakinta sulla. Ai helvet. Onpa hyvä, saat syödä tämän, kun meikä ei tykkää näistä. Voi vittu. Minä luovutan tämän voittajalle, no, American Pastille. No niin, American Pastille. Amerikan miehille. Otetaan tuohon jemmin. Hyvää huomenta. Eilisestä työhyvinvointipäivästä on selvitty. Haluan mä pistää rensseleitä kassaan ja lähdetäänpä katsoa mitä sunnuntai tuo. Eilisestä joukosta yksi on pois. 583 sanoi, että heippa. Tilalle tuli 500. Juu. Toivottavasti alkaa aurinko paistaa. Hyvältä se nyt ainakin näyttää. Outfit was I for the scarlet bounty. Stanley to town, he's drunker down and loud. He's voihan Arctic Cat minkä teit. No niinku molemmat mykät. Toinen aina. Pyörätäpä tuossa vähän. Ei tarvi pyöräyttää muuten tuossa. It's okay, Bobo. Tulee taas todella hieno tuuri. Jostain syystä nämä ei ollut artikkatit ikinä kovassa huuossa silloin 90-luvulla. Aina on vittu moottorit yhtä puuta. Mikä ei ole muuttunut 35 vuodessa? Ei kun kauan tosta on mennyt. Yksi sylinter kaput. Tuokaa Mikolle pytty, saako vaihtaa heti? Asko vai? Asko vai? No niin.
Otahan jo irti. Can't forget about how I've got to... Miten Polaris Ambassador, syökö Polaris remmejä? Ei. Ne on vaan voima eessä, se on remmi heikkoutta. No niin. Ja sitten meni pakoputken jousi poikki ja nyt lyö moralla ittiä rintaan. Joku saatana amatöör. Mikko, katista meni moottori ja mulla meni sähköt. Miten tää on mahdollista? Voisin kuvitella toisin päin asiaa. Sitten pienin mies laitettiin sukeltaan tuonne, niin löydettiin täältä tuo. Yksi johto pois. Polaris Ambassador, mitä me nyt tehdään? Se tulee kiinnittää ohjekirjassa mainitulla tavalla paikalleen, niin tämä jälleen toimii. Ei mitään omia virityksiä. Asia kunnossa. Siitä tuo kiinni. Makia lypsää näillä sahoilla täällä. Sape, mitä tuolla tapahtuu? Sulla on kiuas konehuoneessa. Täällä on taas savukone. Vähän harrastanut sitä ennen. Saispa nämä hajut tähän kameraan. Pikku se äänäri otti lämpöä. Vähän raakaa. Makkarat päälle ja paistuma. Kyllä. On makea. Kaikki. Saakeli, ei auta luovuttaa. Vejää. Mikä vittu? No se sammu. No kaksi vaihtoehtoa, että loppuu pensa tai mäntä. Oh, ei ikinä perii. Antilla taisi loppua pensa. Joo. Otappa sieltä peräkontista se 20 litran jerry. Joo, mä otan se. Ei syytä huole. Raatopartio toimii. Kasomi Petro. No niin. Matkama jatkuu. Seuraava etappi Savukoski. Vuotava vähän neuloja ja ei muuta kuin Savukoski. Joo kyllä. Puutappi kaasare. Very nice. Toivotaan, että se oli tuossa se vika. Toisena. Taloudellinen toi sinun pikkukone. Oh, on joo. 90 kilometriä tankillinen bensa. On kyllä. Mä tykkään kanssa.
Sun kannattaa laittaa joku kolmenmukinen, niin menee vähemmän bensa. Niin. Juu. Oispa 583. Oispa. Ja mänti. Shallow ground.